Tervehdys kaikille ja Jumalan armoa ja rauhaa. Tänään on tosi mielenkiintoinen aihe nyt käsittelyssä. Lähi-idän valherauhakatsaus numero 5. Ja nyt on todella mielenkiintoista. Mulla on tässä tämmönen Israel Hayom uutismedia. Tässä on tämmönen artikkeli, jossa Venäjän ulkoministeri Sergei Lavrov sanoi, että heidän lopullinen niin kuin tavoite ja päämäärä on Palestiinan valtion perustaminen. Te näette täällä, että tämä artikkeli on julkaistu 15. päivä joulukuuta 2020. Tästä artikkelista voidaan lukea tässä, kun tämä Sergei Lavrov oli tässä Yhdistyneiden arabiemirikuntien tapaamisessa. Ja hän sanoo, että Palestiinan asiaa kysymystä ei voi laittaa niin kuin takaviistoon eikä niin kuin unohtaa. Ja sitten Lavrov ehdottaa tämmöisen arabikvartetin luomista, joka sisältäisi nämä maat Egyptin, Saudi-Arabian, Jordanin, Yhdistyneiden arabiemirikunnan, jotka sitten työskentelisi tällaisen kansainvälisen kvartetin kanssa, joka sitten aloittaisi ja saisi käyntiin rauhanneuvottelut Israelin ja palestinaisten välillä. Sitten voidaan lukea tästä artikkelista, että Israelin ja arabivaltioiden välillä suhteiden normalisointi ei tarkoita sitä, että tämä päätös Palestiinan kysymyksestä asiasta, että sen pitäisi olla tämmöinen toinen prioriteetti. Ja tosissaan Venäjän ulkoministeri Sergei Lavrov sanoi tässä tapaamisessa Yhdistyneiden arabiemirikuntien Sheikh Abdullah bin Zayedin al-Nahyanin kanssa tällaista. Sitten Lavrov sanoi siellä tällä tavalla, että Venäjä on niin kuin Yhdistyneiden arabiemirikuntien kanssa yhdistynyt mielipiteiltään tässä Palestiinan kysymyksessä. Ja sitten Israelin ja arabivaltioiden suhteiden normalisointi, niin se saavuttaa niin kuin lisää höyryä, tässä sanotaan, mutta se niin kuin tarkoittaa tässä, että se on menossa niin kuin eteenpäin. Sitten hän sanoo tässä, että se on kumminkin niin kuin kaiken kaikkiaan tämmöinen positiivinen ilmiö, koska se sitten eliminoi semmoiset pitkäaikaiset riidat ja erimielisyydet. Ja sitten se pystyy niin kuin luomaan niin kuin tällaista kanavaa kulttuurelliseen ja tällaiseen lakioikeudelliseen niin kuin yhteyteen. Sitten tässä sanotaan näin, että Venäjä on painottanut, ja se on ollut aina niin kuin sitä mieltä, että Palestiinian prosessia ei voida työntää taka-alalla niin kuin tällaiseksi toisen prioriteetin asiaksi, eikä sitä voida niin kuin unohtaa. Sitten hän niin kuin toisti sitä, että Palestiinan kysymysasia niin pitää ratkaista olemassa olevan YK-päätösten pohjalta. Ja sen pitäisi sisältää itsenäisen Palestiinan valtion perustaminen. Ja tämän itsenäisen Palestiinan valtion niin se pitäisi perustaa niin kuin Israelin rinnalle rauhassa ja turvallisuudessa. Ja sitten tämä Lavrov sanoo, että Yhdistyneiden arabiemirikuntien ulkoministeri on vahvistanut tämän. Ja tämä on myös niin kuin Yhdistyneiden arabiemirikuntien niin kuin maan asema, kun ne haluaa alkaa neuvottelemaan Israelin suhteiden normalisoinnista. Ja sitten kansainvälisten yhteisöjen pitää niin kuin auttaa, laittaa alkuun näitä suoria keskusteluja palestiinalaisten ja Israelin välillä. Sitten tässä artikkelissa sanotaan, että Venäjä on toistuvasti ehdottanut tämmöistä uudistumista tällaisen niin kuin kvartetin työskentelystä. Ja tämä kvartetti, niin se muodostuisi tällaisista edustajista kuin Venäjä, USA, YK ja EU.
Sitten tämä Lavrov, ulkoministeri Venäjän, on sanonut, että se on äskettäin puhunut Yhdistyneiden Arabiemirikuntien ulkoministerin kanssa, että perustettaisiin tällainen kvartetti arabivaltioista, jotka sisältäisi Egyptin, Saudi-Arabian, Jordanin ja Yhdistyneet Arabiemirikunnat. Ja sitten hän sanoo tässä vielä, että hän uskoo, että näiden tahojen kanssa ne pystyisi yhdistämään tällaiset pyrkimykset kansainvälisen kvartetin ja arabikvartetin kanssa, että voitaisiin perustaa sen perustamiselle, että voidaan olla samaa mieltä niin kuin sen uudistamisessa, että nämä suorat neuvottelut alkaisi niin kuin palestiinalaisten ja Israelin välillä. Sitten tässä lopussa sanotaan näin, Lavrov sanoo, että heidän lopullinen viimeinen päämäärä, tavoite, on saavuttaa täysi normalisointi Lähi-idässä, joka tarkoittaa Palestiinan valtion perustamista, ja että Palestiinan valtion ja Israelin väliset suhteet normalisoituu, ja myös kaikkien maitten sen alueella suhteet normalisoituu Israelin kanssa, eli kaikkien arabimaiden siinä ympärillä. Nyt meidän on vähän hyvä katsoa tässä profeetallista sanaa. Tässä sanotaan Hesekiel 38 luvussa, heti ensimmäistä jakeista, että minulle tuli tämä Herran sana. Ihmislapsi, käännä kasvosi kohti Gogia Magogin maassa, Roosin, Mesekin ja Tuubalin ruhtinasta. Ennusta häntä vastaan, eli profetoi häntä vastaan. Sitten sanotaan, että näin sanoo Herra, Herra, katso, minä käyn sinun kimppusi Gog, sinä Roosin, Mesekin ja Tuubalin ruhtinas. Minä kuljetan sinua, panen koukut sinun leukoihisi ja nostetaan sotaan sinut ja kaiken sinun sotaväkesi. Ja sitten tässä sanotaan, että Persia, Etiopia, Puut ovat heidän kansansa. Ja sitten Goomer ja kaikki sen sotalaumat, Tookarman heima pohjan periltä. Ja kaikki sen sotalaumat, lukuisat kansat ovat sinun kanssasi. Eli Hesekiel 38 luku kertoo lopunaan sodasta, kun kansakunnat hyökkää Israeliin vastaan lopun aikana. Ja mä oon tehnyt tämmöisen kirjoituksen, kun Raamattu ja lopunaan katastrofit, osa 4. Ja tässä on näitä hyökkääjiä. Mä oon tutkinut näitä hyökkääjiä. Profetian sana on kertonut sen aikaiset kansat, mitä ne oli, ja alueet. Mutta tänä päivänä me tiedetään, että minkälaisia kansoja siellä nyt asuu näillä alueilla, missä tämä profetia oli annettu ja sanottu. Varhaiset arabialaiset ja syyrialaiset kirjoittajat on sanonut, että nämä skyyttalaiset ja tataarit, niin ne asu Magogin maassa. Ja näiden skyyttalaisten asunpaikasta on esitetty monenlaisia tietoja. Ja todennäköisesti nämä skyyttalaiset asu Kaspian meren sekä Mustanmeren pohjoisen puolisilla alueilla sekä Aasiassa, Balhas ja Baikaljärvien alueella. Ja näiden skyyttalaisten kerrotaan tulleen näille alueille Kiinasta. Ja Magogin maa sijaitsee siis nykyisin osittain Venäjän maalla. Sekä Magogin maa sijaitsi myös seuraavien maiden alueilla: Ukraina, Georgia, Armenia, Azerbaidžan, Kazakstan, Uzbekistan, Tadžikistan, Kirgisia, Turkmenistan. Ja se me nyt ainakin ymmärretään ja tiedetään, että Venäjä on mukana tässä hyökkäämässä Israelin maahan lopun aikana selkeästi. Ja mahdollisesti sitten joku näistä maista, useampikin. Sitten me mennään vähän tästä eteenpäin, niin Hesekiel sanoi, että Persia on myös hyökkäjänä. Ja Persian valtakuntaa kuuluu alueita Intiasta, Egyptistä, Euroopasta, Afrikasta, Läntisestä Aasiasta, Mustanmeren alueelta ja Kaspianmeren alueelta, Kaukasukselta, Arabiasta aina Persialahdelle asti. Ja Persian keskus se sijaitsi niin kuin nykyisen Iranin alueella. Ja me voidaan ymmärtää silloin, että Iran osallistuu tähän hyökkäykseen Israelin vastaan lopun aikana. Sitten Hesekiel kertoo Etiopian hyökkäävän Israelin vastaan. Ja se Etiopia ei tarkoita nyt nykyistä Etiopiaa, vaan se Etiopia, mikä on Hesekiel 38:5, niin se sana on kus. Se on tossa se sana. Tarkoittaa niin kuin mustaa. Ja kusin maan
niin se on kerrottu ja tiedetty, että se sijaitsee etelään Egyptistä. Ja silloin se viittaa nykyiseen Sudaniin. Ja täältä on monet raamatun tutkijat ollut sitä mieltä, että se on Sudan. Ja Sudan tulee myös hyökkäämään Israelin vastaan. Sudan on ääri-islamilainen maa, joka on kyllä sillä tavalla sitten Israelin vihollinen. Sitten sanotaan, että Putin maa myös hyökkää Israelia vastaan lopun aikana. Kun on tutkittu, niin Putin maa on sijainnut Pohjois-Afrikassa. Ja kaikkein todennäköisin vaihtoehto raamatun tutkijoiden mukaan Putinin maaksi on Libya, joka sijaitsee aivan Egyptin vieressä. Juutalainen historia Josebus ja sitten Plinius, niin ne on käyttänyt Putin heimon asuinpaikasta nimeä Libya. Ja Septuaginta käyttää Putista myös sanaa Libya. Muutamia vuosisatoja tämän Hesekielen profetian jälkeen. Eli Libya hyökkää myös Israelia vastaan lopun aikana. Sitten profetian sana sanoo, että Goomer hyökkää Israelia vastaan. Goomerin maa sijaitsee Vähä-Aasiassa nykyisen Turkin alueella. Ja Turkki on myös siten mukana tässä hyökkäyksessä Israelia vastaan. Dogarmahin sanotaan myös hyökkäävän Israelia vastaan. Dogarmah sijaitsee nykyisen Armenian ja Georgian alueella. Eli jompikumpi tai molemmat maat hyökkää Israelia vastaan. Sitten me katsotaan vähän Sakarian kirjaa 12 lukua ja siinä on profetian sanaa. Herran sanaa Israelista lopun aikana. Ja kun me tutkitaan tätä Sakaria 12 ennen ja tätä lukua, niin me nähdään, että tämä puhuu lopun ajasta, viimeisestä lopun ajasta. Tässä sanotaan, että Jerusalemi tehdään juovuttavaksi maaleaksi kaikille kansoille. Tässä on ylt ympäri, mutta kun me katsotaan tätä Bibliasta, Biblia kääntää tämän oikein alkutiksi mukaan kaikille kansoille siinä ympärillä. Eli todella tarkoittaa sitä, että nyt kun me nähdään ja ymmärretään tätä profetiaa tässä ajassa, niin me ymmärretään, että nämä Israelin ympärillä olevat arabivaltiot, niin ne hyökkää Israelia vastaan. Sitten Raamattu sanoo, että Jerusalemi tehdään väkikiveksi kaikille kansoille, jotka sitä vastaan nousee ja hyökkää sitä vastaan. Mutta Raamattu sanoo, että sinä päivänä minä tahdon hävittää kaikki pakanakansat, jotka hyökkäävät Jerusalemin vastaan. Lopulta nämä hyökkäjät, jotka hyökkää Jerusalemiin vastaan lopun aikana, niin Jumala itse tuhoaa ne. Raamattu sanoo, että näissä tilanteissa Israelin kansan kolmas osa tulee kääntymään uskomaan Herraa Jeesukseen. Vuorotan Daavidin suvun päälle, Jerusalemin asukasten päälle armon ja rukouksen hengen. He katsovat minuun, jonka he ovat lävistäneet. Mulla on tässä semmoinen kartta, minkä tein Google Mapsista. Me vähän nähdään tässä kartalla. Me nähdään täältä Sudani. Hyökkää Israelin vastaan päivien lopulla viimeisenä aikana. Libya, Venäjä ja Turkki, Kiina ja Iran. Sitten kun mä puhuin niistä skyyttalaisista aluksi, niin Raamattu sanoo, että skyyttalaiset tuli Kiinasta ja osa heitä jäi sinne. Niin myös sillä perusteella Kiina on mukana hyökkäämässä Israelia vastaan. Ja siksi me voidaan nähdä se tästä kartalta, kun on piirretty. Ja sitten tässä on Irani, joka mainittiin, ja sitten Hesekielis, joka hyökkää. Mutta sitten Sakarian kirja sanoo, että Israelin ympärillä olevat valtiot tulee hyökkäämään lopun aikana Israeliin vastaan. He hyökkää näiden Venäjän, Kiinan, Iranin ja Libyan ja Sudanin ja Turkin kanssa. Niin katsotaan, että mitä maita tässä on. Tässä on Libanon, tässä on Jordania, tässä on Egypti ja me voidaan myös nähdä Syyriä täällä. Ja mä uskon, että myös niin kun Irak ja Saudi-Arabia, tässä aika lähellä Israelia, niin ainakin nämä niin kun kansakunnat tulee hyökkäämään lopulta sitten Israelia vastaan. Ja mahdollisesti sitten täältä Arabiemirikunnat, Omanit ja Jemenit. Mutta sen aika niin kun näyttää. Nyt kun me katsotaan tätä, kun me katsotaan näitä maita, jotka lopun aikana, ennen Jeesuksen tulemista, tulee hyökkäämään Israelia vastaan, niin me huomataan, nähdään, että täällä ei ole EU-maita eikä Amerikkaa. Ja mä itse uskon sen, että
tarkoittaa sitä, että Amerikan ja EU:n valta ja vaikutus murenee. Ja Venäjän ja Kiinan ja sitten muslimimaiden niin kuin valta ja vaikutus niin kuin vahvistuu. Mä jotenkin ajattelen sitä, että tässä uudessa maailmanjärjestyksessä tulee tapahtumaan semmoinen vallan keskittyminen, joka tulee sitten lopulta keskittymään Venäjän, Kiinan ja näiden muslimimaiden ympärille. Ja se mahdollistaa sitten tämän hyökkäyksen Israeliin vastaan. Mutta niin kuin me nähtiin sen niin Raamatussa, niin Jumala tuhoaa nämä hyökkäjät. Mutta mennään nyt takaisin tähän Israel-Hajomin artikkeliin. Eli me nähdään nyt Venäjän voimakas mukaantulo tähän rauhan prosessiin. Valherauhan prosessiin, kun tehdään valherauhaa Israelin kanssa, arabimaat, joka sitten päättyy sotaa heitä vastaan, missä itse Venäjä ja Kiina on mukana, Turkki, Libya ja Sudan ja sitten Israelin ympärillä olevat nämä arabivaltiot. Eli me voidaan nyt selkeästi nähdä tällä tavalla, että Jumalan sanan profetia alkaa pikkuhiljaa toteutumaan ja valmisteluja tehdään sen ympärille, että tämä valherauha toteutetaan ja Antikristus tulee nousemaan pian valtaa ja monennäköiset petokset tulee tapahtumaan. Me, jotka uskotaan Herraa Jeesukseen, me saadaan olla rauhallisella mielellä ja Herra Jeesus on meidän kanssamme ja meidän tulee rohkeasti kertoa Jumalan sanan totuutta, evankeliumia, myös profeetallista sanaa, mitä tulee tapahtumaan. Ja me uskotaan ja luotetaan siihen, että Jumala pelastaa ihmisiä jumalattomuudesta ja synnin ja saatanan vallasta, kun uskalletaan pitää evankeliumia esillä. Ja sitten kun eletään rakkaudesta totuuteen, niin Herra Jeesuksen opetuslapset pääsee uskossa kasvamaan pyhityselämässä rakkaudesta totuuteen Jumalan sanan totuuden mukaan. Aamen, halleluja.